Hei, olen Anni Vartola, yksi tämän näyttelyn kuraattoreista. Matkasi 1970-luvun arkkitehtuuriin on saapunut päätepisteeseensä. Vuosikymmenen loppuminen ei kuitenkaan pysäyttänyt arkkitehtuurin kehitystä. Päinvastoin. Maailma muuttui ja uudet ajatukset ja ihanteet muovasivat ihmisten arvomaailmaa ja arkkitehtien toimintaympäristöä. Tule ja kurkkaa kanssani kasarille. Tutkitaan yhdessä, mitä vaikkapa tämä takanani näkyvä Olarin kirkko täällä Espoossa kertoo 1980-luvun arkkitehtuurin suuntaviivoista. Olarin kirkon suunnittelijat, arkkitehdit Simo ja Käpy Paavilainen, osallistuivat Espoon seurakuntakeskuksen suunnittelusta järjestettyyn yleiseen arkkitehtuurikilpailuun vuonna 1976. Nimimerkillä Puoli Basilika laadittu ehdotus sai tuomaristolta kiitosta erityisesti siitä, kuinka seurakuntakeskuksen eri toiminnot oli onnistuttu sommittelemaan niin hellävaraisesti kehystämään monesta eri suunnasta saavutettavaa kirkkopihaa. Kirkkosalin julkisivutkin olivat hillityn juhlallisina oikeaan osuneet, tuomaristo kirjoitti. Tällainen puheenparsi oli erilaista kuin mitä vain muutama vuosi aiemmin oli arkkitehtuurissa arvostettu. Yleispätevyys, järkevyys, toimivuus, neutraalius ja muunneltavuus saivat alkaa tehdä tilaa inhimilliselle mittakaavalle, monimuotoisuudelle, merkityksille ja arkkitehtuurin symboliarvoille. Vuonna 1979, kun Olarin kirkon rakentaminen käynnistyi, uuden kirkon tieltä purettiin huonoon kuntoon päästetty Gresan kartano, jonka historia ulottui aina 1400-luvulle saakka. Nämä kirkkopihan ulkoistuskelualueen kivipaadet ovat peräisin kartanon kivijalasta. Samoin kirkon vieressä kasvavat suuret vanhat puut kasvoivat ennen Gresan kartanon pihamaalla. Maaliskuun 1. päivänä vuonna 1981 vihityn kirkon jyhkeä linnoitusmainen selkäpuoli ja mäenlaelle polveilevasti porrastettu valoisa vatsapuoli tarjoavat tärkeän vihjeen 1980-luvun arkkitehtuurin arvoista. Enää ei tehty yleispäteviä laatikoita, vaan arkkitehtuurista haluttiin huomattavasti aiempaa vivahteikkaampaa. Laatikko alkoi murentua ja taipua, sitä alettiin viistää, elävöittää, puhkoa, törmäyttää ja koristella. Arkkitehtuurin kielen kertomiin viesteihin alettiin taas kiinnittää pitkästä aikaa huomiota. Arkkitehtuurin historiasta oli taas lupa ottaa käyttöön tuttuja perinteisiä yksityiskohtia. Kun vuosisadan alussa historia oli heitetty uuden uljaan teollisen yhteiskunnan rakentamisen tieltä romukoppaan, nyt kunnioitetuille vanhoille mestareille osoitettiin kunnioitusta siteeraamalla heidän suunnitelmiensa tunnuspiirteitä. Olarin kirkossakin voi nähdä paljon viittauksia vaikkapa Alvar Aallon tai Erik Brygmanin arkkitehtuuriin. Levollinen kirkkosali on uudella tavalla vanhanaikainen. Lattiassa on perinteistä tiililaattaa, sisään tulvii pehmeää valkeiden seinien kautta heijastettua luonnonvaloa. Kirkko saa, tai oikeammin kirkon suorastaan pitää näyttää taas kirkolta. Arkkitehtuurin uudet arvot alkoivat murtautua esiin radikaaleimmin Yhdysvalloissa. Arkkitehtien sananvaihdossa murros otsikoitiin modernismin kriisiksi, jopa modernismin epäonnistumiseksi. Modernismin kansainvälisen voittokulun jatko alkoi vaikuttaa kyseenalaiselta. Nuori arkkitehtisukupolvi, johon Olarin kirkon suunnitelleet paavilaisetkin kuuluvat, eivät suostuneet nielemään funktionalismin oppeja sellaisenaan, vaan etsivät innoitusta milloin pop-taiteesta, milloin Las Vegasista, milloin klassismin tyyliaiheista. Puhuttiin arkkitehtikapinasta, uusromantiikasta, eklektismistä, populismista ja sitten jo postmodernismista. Mutta palataan tähän sitten tulevien arkkitehtuurinäyttelyiden yhteydessä.